Minä ajattelin tänään, että on sopiva päivä aloittaa tämän kesän uimaturismikausi. Kerkesin tosiaan jo tuossa kesäkuussa parissa paikassa käydä uimassa, mutta tämä on tämmöinen ensimmäinen vähän pitempi seikkailu. Nyt olen Päijänteen rannalla ja kävin tuossa saaressa ja uin sitten saaresta takaisin tänne rantaan. Ja hyvän päivän mä valitsinkin. Nyt on hyvin vähän pilviä taivaalla ja ihan kohtuullisen lämmintä. Ei nyt vielä mitään hellettä ole, mutta on jo yli 20 astetta. Ranta on vähän kivinen, mutta eipä se haittaa tuolla vedessä, kun ei itseään kiveen loukkaan, niin mukavahan siellä on uida.